Mua on aina kiinnostanut tekniikka ja käsillä tekeminen ja kokoonpanotehtävät. Mä oon Aki Wikholm ja mä asun tässä Salossa. Olen prosessioperaattori eli vastaan linjan toimivuudesta. Täällä on erittäin mukava työskennellä, että meillä on hyvä ilmapiiri tuolla tehtaan puolella ja ihmiset tulee erittäin hyvin toimeen keskenään, rento meininki. Mun tehtäviin sisältyy tuolla linjalla sen linjan toimivuuden ylläpitäminen, eli siellä mennään ees taas ja vahdataan häiriöitä ja korjataan niitä ja että jos on jotain epäkohtia, niin niihin puututaan. Että semmoista ennaltaehkäisevää toimintaa myöskin. Kyllä mä näen varmaan itseni täällä ehkä työjohdossa tai vastaavissa tehtävissä, että se kiinnostaa kyllä työjohtoa.